vision. Mä oon kääntä Paul. Ja Aaron pankka. Ja tänään... Paulin pankka. Tänään me ollaan taas Tapo-päässä aina jonka kautta minkästä haasteita ja tänään me tehdään nyönkät. Wuuu! 19 sekuntia aikalle, 15 minuuttia. Ja nopee, tässä pyydän anteeksi siitä, että eilen ei tullut video. No mä sitten näen haastattelua aina lauantaisin, mutta nyt tulee sunnuntaisin. Mutta... Hei, ketä kiinnostaa? Mutta ensi viikolla tulee taas lauantain. Joka tapauksessa... Ketä kiinnostaa? Joka tapauksessa... Eikä sitä avata. Eli nyönkät. 19 sekuntia aikaa. En tiedä miten tuun tekee, koska mä en muista nyönkättiä enää siinä hyvin. Mäkään sit on niin paljon aikaa. Niin on. Mutta nyönkättiä viimeksi nähnyt. Joka tapauksessa niin eikä aleta. Aika alkaa. Okei, oota blogitietoja eka. Eikä kumminkin. On joo. Hue. Ajaa, no mä otan vielä. Eikä aleta. Joo. Aika alkaa nyt. Aika alkaa nyt 9 sekuntia aikaa tehdä nyönkät. Telephone man.
aika loppuu. Nyt. Aika on loppunut. Ja mun nyökätin on tietysti nyökätilt. Niinku. Se ei vaan näytä. Mun kyllä näyttää, mutta joo. Noni. Eiköhän kaadeta seinä. Kaadetaan siinä kaatuu seinä. Nyt. Joo, sä voitit, se on paljon parempi nyökä mulle. Sulla on eikö sinä tähän nyönkät, et sulla on ihan Master Pistos nyönkät. Tai se kuin mulla. Joo, no. Mulla joku tossa suussa jotenkin oota, siinä jotain väärää. En mä usko, no. Eikö mun mielestä se ei oo ihan tollanen, se on kuulainen tollanen, mutta ei ihan tollanen. Joo. Sit noi jalat on myös jotenkin ei ihan tollasia. Sulla on kyllä ihan Master Pistos nyönkät. Joku tässä vähän häiritsee, mä en tiedä mikä. Ehkä tän pää on vähän liian iso. Joo, se toi pää on kyllä, joo se oli, että toi on liian pitkä tai joo toi on liian leveä. Koska tässä on niin paljon tätä tyhjää tilaa ja joo. Tossa oli periaatteessa mun reviävi tosta, joten mennään sen suhun. Joo, no mulla on tämmönen, ei tässäkin voi sanoa hyvästi mitään, että sen vaan on. Se on se Chinese bootleg nyönkätti. Tää on se Chinese bootleg. Tää on se, kun Pohjois-Koreassa ei voi näyttää internettiä, niin tää on sen halvempi versio. Jep, tää on just se. Siellä Pohjois-Koreassa nähdään tätä ja kaikkialla muualla nähdään tätä mun. Aika lailla joo. Aika lailla joo. No mut, katsotaan tätä paljon, kumpi meistä voittiin, laittakaa kommentteihin ja laittakaa me sisään haasteita. Niitä aina kiva saada ja semmoista, mutta joka tapauksessa mä oon Tapol. Ja mä oisin se Arvankka. Mä lopetetaan nyt. Moikka! Moi moi!